Uintivalkko Heidi täällä, moikka! Tällä videolla mä tuun esittelemään sulle 4 erilaiset uimalasit, jotka on aquaaction.fi-verkkokaupan suosituimpia unisex-malleja. Eli kaikille kasvoille sopivia malleja. Ja näistä jokaisesta uimalasista mä tuun arvioimaan sekä plussat että miinukset mahdollisimman rehellisesti. Ja lopuksi mä vielä kerron, että mikä näistä on se mun suosikkimalli. Ensimmäisenä me otamme arviointiin Arenan The One Mirror-mallin. Ja näihin laseihin on tehty hurtumisen estokäsittely, ja itse laitoin heti merkille, että tosiaan näissähän on peililasi, ja se on itselle aina semmoinen plussan paikka, kun on peililasista kyse, niin harvemmin näkyy silmät sitten läpi toisille uimareille, mistä mä itse henkilökohtaisesti pidän, koska kun uimalasit laittaa päähän, niin saattaa olla silmät siellä vinksallansa, niin mä pidän siitä, että kaikki ei näe, että millä lailla mun silmät on siellä lasien takana. Mutta jos mennään sitten niihin plussiin ja miinuksiin ja aloitetaan plussista, niin tässä Arenan The One-mallissa on tämmönen pikasäädin. Tää on todella näppärä ja tää on ollut itselle semmonen aika uusi juttu, että täältä vaan painetaan, niin sit saa säädettyä tosi nopeasti tota hihnaa. Ja nää on aika kivan näköiset kasvoilla. Mä tykkäsin tästä. Ja myös mun asiakas, joka näitä tykkäsi, niin hän ihastui näihin todella paljon näihin laseihin, että oli kivan tuntuset kasvoilla, hyvän näköiset ja ei painanut ja näkyvyyskin oli hyvä. Ja mun mielestä näissä laseissa on myös plussaa se, että nämä ei ollut kovin hintava. Harvemmin kyllä oon nähnyt peililaseja tällä hinnalla, eli plussaa siitä. Sitten semmosia miinuksia, niin nämä ei ihan istunut mun omille kasvoille. Että vaikka nämä on unisex-mallia, tässä on tämmönen joustava vähän tää nenän väli, niin siitäkin huolimatta nämä jäi vähän pieniksi. Eli ne vähän ikävästi mulla tonne nenän juureen painaa, että mun pitää niinku levittää kunnolla, että ne istuu, ja sit ne ei oikein tunnu mukavalta. Ja näistä sanottiin, että peililasi, joka on kirkas, niin mun silmään tämä ei ollut kuitenkaan ihan niin kirkas. Eli se vähän tummentaa, ja se on kyllä ihan normaaliakin peililaseissa, että se vähän tummentaa sitä näkyvyyttä. Vai mitä oot mieltä? Ja itse tein myös semmoisen havainnon, että kun nämä ei ollut mulla ihan täysin kireällä nämä lasit, niin nämä vähän hörppäs mulla päädyistä lähtiessä vettä. Ja mikä saattoi johtua juurikin siitä, että näissä on vähän korkea profiili tässä suunnassa, eli kun liuussa on aika kova vauhti, niin siinä otti sitten vähän niin kuin jarruttaen vastaan ja sitten se vähän irtos. Mutta se korjaantui sillä, kun mä vähän kiristin hihnaa, niin sitten ei enää hörpännyt sitä vettä, mutta näissä on tosiaan vähän korkeampi profiili, eli jos vauhtia on kovin paljon, niin voi olla, että tämmöinen on hyvä ottaa huomioon näissä laseissa. Seuraavana meillä onkin sitten Organ. Tämmönen uimalasimalli ja Orca Killa 180 astetta Mirror. Ja nämä on enemmän suunnattu tonne avovesiuintiin, mutta toimii myös allasuinnissa. Näihin myös on tehty erittäin kestävä huurtumisen estokäsittely. Näissä hihnan säädöt oli suht nopeat, ei ehkä ihan niin kätevät mitä Arenan ja Speedon malleissa, mutta myös kun täältä painaa, niin tätä saa helposti kyllä säädettyä, eli ei pitäisi tuottaa mitään ongelmia, mutta jos vertaan noihin Arena ja Speedon, niin itse tykkäsin niistä enemmän. Ja näissä tykkäsin todella paljon siitä, että nämä teki vähän semmoisen, sanotaanko sinisen violettimaisen näkymän, että vaikka on peililasi, niin ei silti kovin tumma. Et siinä on vähän semmoista kirkkautta kuitenkin tuotu mukaan, ja ainakin allasuinnissa niin aika kiva näkymä oli. Ja nämä oli ihan kivan näköiset tosiaan kasvoilla, ja istukin ihan hyvin mun kasvoille. Oikeastaan semmoinen yksi iso miinus ja vähän semmoinen hämäävä asia näissä laseissa kuitenkin oli se, että kun näillä lähdin tosiaan uimaan, kasvot menee veteen, niin se sumenee. Näkymä sumenee. Yritin selvittää tätä asiaa tuolta nettisivuilta, että onko se joku juttu, mutta en löytänyt siihen vastausta, mutta odotan innolla, että pääsen testaamaan näitä myös avovedessä, että miten tämä lasi sitten siellä käyttäytyy. Hinta oli 34,95, joten sanoisin, että aika edullinen hinta siihen nähden, että on kyse peililasista ja myös tämmöisestä lasista, joka toimii myös siellä avovedessä. Seuraavana meillä on täällä Speedo Pufuse 2.0. Tästä löytyy myös Woman-malli, missä on vähän kapeampi tämä
nenän väli. Ja täytyy sanoa, että tämä unisex-malli toimii mulle itselle kyllä paljon paljon paremmin. Eli nämä sujahtaa mun kasvoille todella hyvin. Ei tunnu painavalta edes tässä ja eikä myöskään siellä altaassa. Hihnan säädöt nopeat samalla lailla kuin noissa areenan malleissa. Tuolta painetaan, niin saadaan säädettyä. Eli todella hyvä. Hyvä näkyvyys, yllättävän kirkas, vaikka on tommonen tumma linssi. Joten tykkäsin tosi paljon näistä. Ja näissä on matala profiili näissä laseissa. Vähän matalampi kuin esimerkiksi noissa Areenan laseissa, mitä näytin ensimmäisenä. Joten nämä ei hörpännyt sitten sitä vettä. Ja hinta on plussaa, alle 30 saa nämä lasit. Joten ainut ehkä miinus näistä laseista, mitä mulla tuli itselle mieleen, on se, että nämä ei ole niin nätin näköiset kasvoilla. Eli nämä on vähän semmoiset isohkot. Ainakin itsellä siihen, mitä on tottunut, mutta mukavalta nämä kyllä tuntuu siitä huolimatta. Ja tosiaan näissä Speedon tässä Biofuse 2.0-mallissa on erikoista myös se, että nämä uimalasit on ensimmäiset, joiden valmistuksessa on käytetty tämmöisiä biosynteettisiä materiaaleja juurikin tässä kehyksessä sekä näissä linsseissä. Eli se on semmoinen aika kiva juttu näissä laseissa, jos arvostaa juurikin tämmöistä ekologisuutta. Ja sitten meitä löytyy vielä neljäntenä lasina nämä Areenan Airbolt Swipe-lasit. Semmoinen ero näihin kaikkiin muihin laseihin on se, että näissä on swipe-teknologia. Eli ei pelkästään olla tehty tämmöistä huurtumisen estokäsittelyä, vaan tässä on swipe-teknologia, jonka pitäisi pitää nämä lasit huurtumattomina ainakin 10 kertaa pidempään, mitä sitten normaalit uimalasit. Ja mulla itsellä on kokemusta näistä swipe-laseista, ja ne on ollut todella hyviä, eli todella pitkään on kestänyt se huurtumisen esto, eli odotin näitä laseilta kyllä todella todella paljon, kun lähdin näitä testaamaan. Ja näissä laseissa on mun mielestä plussaa se, että näissä on tää vaihdettava nenäsilta. Eli mä itse valitsin täältä aika semmoisen leveän nenäsillan, niin silloin nämä istuu mun kasvoille hyvin, joten käyn siitä ominaisuudesta todella paljon. Ja muita säätöjä, niin täällä on myös nopea säätömekanismi, mikä yllätti mut positiivisesti, kun tätä säätelin tuolla altaassa ollessa. Eli saa sitten tosiaan säädettyä täältä näppärästi tuota vaan tuosta nuonni. Mut ei ehkä oo ihan niin näppärä ja nopea, mitä sitten noissa muissa laseissa, missä sai vaan painamalla. Mutta siitäkin huolimatta on mun mielestä suht nopea. Ja on kirkas linssi, eli tästä mä tykkäsin tosi paljon tästä näkymästä, mikä täällä on, niin se oli kyllä iso plussa itselle. Semmosia pieniä miinuksia kuitenkin näistä laseista on se, että nämä on vähän hassun näköiset, kun nämä on aika isot. Niin ne on vähän hassun näköiset, varsinkin just kun on itse tottunut semmoiseen pieneen lasimalliin, niin vaati vähän totuttelua. Ja näissä laseissa on myös aika korkea profiili, eli näissä kävi myös sillä lailla, että kun näin ei ollut mulla tarpeeksi tiukalla, niin sitten ne vähän hörppäs sitä vettä juurikin sieltä päädystä lähdöissä, kun otti liuun, mutta se korjaantui sillä, kun laitoin vähän kireämmälle. Hinta menee näissä nytte verrattuna noihin muihin niin miinuksen puolelle, koska näillä on sitten enemmän hintaa, ja sitä hintaa nostaa juurikin tämä swipe-teknologia. Itselle tuo hinta ei kuitenkaan liian suureksi kynnykseksi nousisi juurikin sen swipe-teknologian ominaisuuden vuoksi, koska se on niin hyvä, että se pitää oikeasti nämä lasit huurtumattomina. Mikä näistä laseista vie sun voiton? Mitä lähtisit nyt ensimmäisenä testaamaan? Mun suosikki näistä neljästä lasista käytiin aika kovaa taistelua näiden kahden lasin välillä, eli tämän Speedon Biofuse 2.0 unisex-mallin ja sitten näiden Areenan Airbolt Swipe-lasien välillä, koska mä arvotan tätä swipe-teknologiaa niin paljon ylemmäs kuin pelkkää huurtumisen estoa, että nämä meinas viedä voiton. Mutta tämä Speedon Biofuse 2.0-malli vei kuitenkin voiton, koska nämä istuu mun kasvoille niin hyvin. Nämä ei paina yhtään mihinkään, nämä tuntuu todella hyviltä mun kasvoilta, ja tässä oli tosiaan ainut semmoinen miinus, että tämä on vähän isohko. Niin se oli ainut. Niin näistä tuli kyllä nyt mun lempparit. Jos sun omat uimalasit kaipaa nyt päivitystä, niin ei muuta kuin shoppailemaan tonne aquaaction.fi-verkkokauppaan. Ja suorat linkit kaikkiin näihin malleihin löydät tuolta videon kuvauksesta. Ei muuta kuin hyviä shoppailuja. Moikka!